Päästää Tsitsikova ampumaan sitten seuraavaksi, eli venäläisjegorit ovat täällä vauhdissa tänään kisapuiston kaukalossa. Ketterän miehet, hyökkääjä Tsitsikova sekä puolustaja Sehovtsova. Ja vähän toisessa joukkueessa pelaa toinen. Ässäkkää luodaan sinne Juha Jatkolan maalille, mutta Jatkola pitää nyt pömpeliä puhtaana. Ja tässä vielä tätä. Katsoo oikealle, syöttää vasemmalle, pyörällä ohjaa, kiekko päätyyn. Ja sieltä sitten Westerholm harhailee, mutta pyörällä pääsee ampumaan. Westerholm ennättää liikkua tilanteeseen. Ja sitten lopulta heittäytyy kiekon päälle. Siinä heti hässäkään nyt, kun 17 sekuntia pelattu täyteen. Sitten puolessa Tsitsikova päättämässä Saipan värien puolesta. Kapanen. Siirto viereen, Paaso lähemmäksi, pääsee tulemaan ja ampuu kiekon maaliin. Arttu Paaso pääsee nousemaan ja Kärpät tulee terävästi otteluun toiseen erään. 34 sekuntia erää vain pelattu täyteen ja Arttu Paaso ujuttaa kiekon reppuun. Aaltonen ohjaa lätkän laidan kautta Saipa päätyyn. Harha syöttö tulee ja sieltä pääsee yrittämään Oliver Kapanen ja sitten takalinnon kuti ja siellä on Arttu Paaso tulittaa Kärpät 3-0 johtoaseman. Kapanen jälleen passaa ja Paaso puolustaja pamauttaa ja kiekko verkkoon ja 3-0 johtaa Kärpät Lappeenrannan kisapuistossa. Ja puolustajat ovat tänään täyttää terästä. Eksola painaa perää, kiekko pomppaa maalin kulman. Emarussa sitten on paikka toisella puolella, Isaborg kiekkoa maaliin. Siinä oli Troy Borkilla, sauma lyödä jo peli jopa 4.